shake my nerves and you rattle my brain. Too much of love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. Tervetuloa Tapa TV:n toiseen haastatteluun. Tänään meillä El Capitano, Tuomas Suotila. Terve, kiitos. Kunnia olla paikalla tänään Salolla. No niin, mitkä on tavoitteet tällä kaudella FC Tapassa? No, niin kuin Sir Salmeen meille on niin kuin iskustanut mieleen, niin me lähdetään pelaamaan aktiivisesti jalkapalloa. Me lähdetään voittamaan joka ikinen matsi. Me ei yritä mihinkään vähempää kuin voittoa joka ikisessä matsissa. Ja sitten katsotaan kauden lopuksi mihin se riittää. Tietysti toivotaan, että Euroopan kentät olisi tulossa. No niin, nyt tänä perjantaina on kauden avausmatsi FC Lapaa vastaan. Mitkä on ennakkomietteet tästä ottelusta? No siis, mä oon tosi innoissaan, että meillä lähtee taas kausi käyntiin. Mä oon odottanut tätä matsia pitkään ja FC Lapa, meillä on vanhaa historiaa, oli viime matsissa oli vähän vaikeuksia ennen peliä, tuli vähän nihkeä matsi, hävittiin pilkuilla. Se oli tosi niinku katkera tappio meille, mutta mä uskon, että niinku tää matsi tulee olemaan paljon parempi. Me lähdetään siihen aggressiivisesti, lähdetään voittaa se. Ja mä näkisin, että me ollaan paljon valmiimpia tähän otteluun kuin FC Lapa on. Mitä sulle tarkoittaa tuo FC Tapa kapteenin nauhan pitäminen? No siis se, että mä oon FC Tapas kapteeni, niin se on tosi tärkeä asia mulle, että mä olen tosi niinku otettu ja liikuttunut, kun mulle tarjottiin tätä nauhaa, että tää on mulle tosi tärkeä asia ja tuun muistaa tämän varmasti läpi elämäni, että tosi tärkeä. No Tuomas, mitä sun omat näytteet näistä sun vahvuuksista ja missä sä voisit vielä parantaa? No siis, mä näkisin, että mun vahvuus on se, että mä lähden sinne kentälle aggressiivisesti, mä en lähde pyytelemään keneltäkään anteeksi. Ja mä näkisin, että mä pystyn johtamaan meidän joukkuetta vahvasti siellä kentällä. Että nämä on mun vahvuuksia ja tietysti nyt aina on kehitettävää ja aina voi tulla paremmaksi. Että tietysti niin kuin ehkä vetoa voisi kehittää ja puolustustyötäkin ehkä vielä voisi kehittää ja kaikessa voi aina tulla paremmaksi. Sun ympärillä pyörii tämmösiä tosi vahvoja siirtohuhuja tänne Australian A-liigaan, niin mitäs on omat kommentit näistä huhuista? No mä en muuta sano kuin, että tänään huhut on ihan potaskaa, että mä en ole lähes Tapasta mihinkään. Tää joukkue on tosi lähellä mun sydäntä ja mä pystyn näkemään, että mä tulisin lopettaa täällä urani, että mulla ei ole tällä hetkellä mitään niin kuin halua lähteä mihinkään muualle. Että kyllä mä Tapaan jään. No entäs mikä sun lempiprenkkussa? No, noitahan on monia, mutta kyllä mä sanoisin, että ehkä lempiprenkku on toi Newcastle Brown Ale ollut, se on tosi maukas ollut. Tykkään. Ja lopetetaan perinteikkääseen kysymykseen, että onko sun aikas Tapas tehnyt susta paremman rakastajan? No mä sanoisin, että ehkä sitä täytyy kysyä vähän muilta henkilöiltä, että en ehkä itse sitä osaa sanoa. Joo, kiitos. Ja olisiko sulla jotain terveisiä, jos olisit lähettää vielä tässä näin? No siis mä haluan sanoa kaikille FC Tapan kannattajille, että me ollaan tosi kiitollisia tuesta, mitä tarjoatte, ja me toivotaan, että tuutte kaikkiin matseihin kannustaa meidät voittoon ja tehdään tästä hyvä kausi meille. Kiitos. Kiitos. Yes.